joistain kohdista tosta ihan selvästi märkä. Täällä on satanut mä en tiedä kuinka monta tuntia putkea. Mä oon ihan jäässä. Onneksi saatiin kavat kuivaksi tässä välissä. Kiitos! Kiitos tästä! Et oo tosissas. Tervetuloa Lappiin. Mutta nyt tänään siis pallas Yllästunturille yöksi. Telttahommia, jos sataa koko päivän, niin se on sitten paskempi juttu. Ja pyöräilyä semmonen ihan vähintään 5 tuntia tänään tossa säässä. Mutta tästä se lähtee. On kyllä sinänsä sääsuojattu. Mulla on tossa makuupussi ja vaatteita ja tuolla vaatteita ja roksia ja tossa keskisetissä sitten kaikkea perustavaraa. Ja Emilialla on tossa makuupussit ja teltat ja sitten vaatteet ja keskellä vähän ja karkkia tuolla rungossa. Täältä 103 kilsaa tässä säässä. Tuossa vieressä on joki ja se joen toisella puolella on Ruotsi. Se ei ihan näe tästä tieltä, mutta ollaan ihan Ruotsin ja Suomen rajalla. Niin söpöjä. On ne pore. Varmaan kilometrin pitkä mäki. Kyllä. Rupee sataa taas. Uhuu! Ollaan pyöräilty 60 kilsaa ja 20 kilsaa sitten oli vikat palvelut ja niitä ei ole myöskään tulossa enää. Aivan mahtavaa! Mä oon ihan jäässä käsin. Nyt sataa kunnolla taas. On tää upeeta hei. Jalat kanssa taas. Tässä oli jo ehtinyt vähän lämmetä ja kuivua, niin tuolla on lakkoja. Me halutaan niitä. Kato miten mehevä. Oikein kunnon mehevä. No just sopivasti luonnon pesemiäkin. Noniin, siinä on aamupalamarjat. Ja edessä näkyy Pallastunturi. Huhuhu. Otin sadepontson pois 10 minuuttia sitten. Tässä tuli matkan isoin ylämäki. Varmaan viimeisimpiä nousuja ja sade alkoi taas. Mä en tiedä kuinka mones kertotaan kun tää rupee sataa tänään. Tää on kyllä ollut koettelemuksien päivä. 1000 metriä nousua, jatkuva sade ja yli 100 kilsaa pyörällä näillä kamoilla. Kyllä on niinku nyt mennyt taas. Nyt ei edes enää naurata. Tää on sairas reissu. Jumakauta. Aivan läpimärkä. 100 kilsaa tässä säässä. Ollaan nyt vedetty tässä kaatosateessa jo hyvän aikaa.
Mä oon vaan sika iloinen, että meillä on pihittäessä meidän teltassa. Kyllä sitä vielä puuttuisikin, että olisi teltta, mikä ei kestä kunnolla sadetta. 100 kilsaa täynnä. Tää on mitä mainioin. Kädet ei enää oikein meinaa mennä kiinni. Meinasin meinaa ajaa ohi. Metsätie vielä. Perille asti. Tässä alkaa tämmöset hypotermiavariktukset tulla. Mennyt vesi läpi kyllä näistä sen verran tuulee. Törkee. Vasta. Let's go. Let's go. Taivaallista. Mulla oli makuupussi 2 eri suojan sisällä ja tääkin on märkä. Joistain kohdista tosta ihan selvästi märkä. Täällä sataa edelleen, täällä on satanut mä en tiedä kuinka monta tuntia putkea. Jos meille huutaa. Ei oo hetken ärsyttänyt näin paljon. Siis mä en nousi täältä teltasta ennen kuin tuo sadon loppuun. Aivan jäätävä. Noniin. Hyvä fiilis. Näytä. Emilian makuupussi märkä. Mun makuupussi oli märkä. Nyt saa ehkä olla kuivana tästä eteenpäin. Koko muun päivän on ollut märkänä. Pitäis vähän kiukku tulla. Niin, herra. Tuli sekunti sitten telttaa ja alkoi tämmönen. Joo. Hyvää yötä. Huomiseen. Hyvää huomenta. Ihan helposti voi ruveta sataa vielä kohta. Ei yhtään hullumpi. Vaikka herätä. Vaikka eilinen olikin vähän kärsimästä. Eiliset lakat. Ja kaasukeitin ehdittiin keittää vedet, mutta munia ei pystynyt tehdä ja tuohon tuli joku ihme tila, että sieltä ei tule kaasua. Tiedä jääkö lounas sitten syömättä sen ansiosta. Katsotaan rupeako pelittää. On näköisiä. On. Ja hyvin säilynyt. Ketjuissa aika pahan näköinen tilanne. Aivan ruti, kuivat ja hiekkaset. Rahisee. On niinku pyörälle pahin mahdollinen tää koko päivän sateessa. Älä.
Mä tällä kyllä hampaita enää pesä. No ei. Oli tilanne. Kaikki märkänä. Kengät oli tosi mukava laittaa jalkaa. Pyörien ketjut aivan hiekassa. Kaasukeitin ei toimi. Ei saada lounasta. On sentään pähkinöitä ja patukoita. Ja yö oli sateinen, mutta nukuttiin ihan hyvin. Nyt on päivä 2. Mulla on menossa Leviä kohti ja meillä on 70 kilsaa pyöräiltävänä. Toivon mukaan ei ala sataa. Tuolla nimittäin on aika tummia pilviä. Mutta tästä lähtee. Me olemme aikamäärä. Pyörän selkään. Oi. On kyllä perseellinen. Eihän tässä pääse eteenpäin. Renkaan tuppoon tähän soraan. Kuinka paljon mennään tätä hiekkatietä? Leville asti. Leville asti. Joo. Saatiin kaupasta kuumaa vettä. Mulla on pitänyt termaria tossa. Ihan kätevä ratkaisu. Ette voi arvata mitä taivaalta tulee. Vasta puoliväliä tää alkoi nyt. Jos kaava toistaa itsensä, niin loppumatkasta onkin sitten jo aika paljon kovempi vesisade. Ja Sirkka 20. Oi vitsi, mun selkä ja ranteet ja jalat kyllä aika. Parikymmentä kilsaa Leville. Viimeiset tunnit onkin sitten sadellut. Ja semmonen niinku jonkunnäköinen peseytyminen ja kamojen kuivaus tähän väliin aika pakollinen. Tässä on 24 tuntia ollut melkein sateen alla. Ja musta tuntuu, että mun jalat alkaa olla semmoset rusinat jo, kun ne on ollut sit jo melkein 2 päivää märkänä. Ei oo kuin yhdet kengät. Sitten ois crocsit. Ei nekään täällä kuivana pysyis. Ja nyt ei oo kuin yksi croksi enää, koska niillekin kävi jotain. Ollaan ajettu tätä hemmetin soratietä aika pitkään. Tässä ei oo todellakaan mitenkään nopea ajella. Tossa oli äsken kyltti, että Suomen surkein kylätie. 41 kilsaa tästä eteenpäin, vuosimallia 2025 ja ollaan vedetty koko tie pyörillä. En ihmettele kyllä joo. Levitunturi siellä. 200 taitaa olla kohta. Niin, suunnilleen puoliväli. Levillä! Keitin ei pelitä edelleenkään. Ihan yritin vaan saada kaasua tulemaan. Tuohon sieltä tulee semmosella ihan pienellä virtauksella vaan sitä kaasua, että se ei edes syty. Ja tietysti on vain yksi kaasu mukana, niin ei pysty varmistamaan, että mikä se syy on. Se ei pystytä keittämään vettä. Ja se vähän täällä Lapissa on pieni ongelma, kun täällä ei noita palveluita ole ihan joka nurkalla.
Tarkoitin olaa. No niin, tähän olisi sitten projekti. Vähän aloitin jo. Pyörät on sentään pesty tuossa ulkoletkulla ja sitten ketjut vedetty hammasharjalla ja öljytty. Ei 3 ja suunta kohti Rovaniemeä. Noniin. Nyt meinaa rupee tulla. Keitä? Mä en tarvitse, että mä vittu vähän eläkään. Jättänyt ihan housut kintuissa. Oli hei tosi hyvä, että saatiin kamat kuivaksi. Onneksi saatiin kamat kuivaksi tässä välissä. Kiitos! Kiitos tästä! GoProkin tippuu. Mä tuun hulluks oikeesti. Lapsi ei rakasta meitä enää. Kato, meepä tohon pyöräilee. Niin. Meepä ton viereen pyöräilee. Ei jumalan kautta. Tähän vielä ukkonen päälle. Me ei todellakaan olla missään mistään, se olisi joku majapaikka täällä lähellä. Täällä on ihan jäätävä, täällä on niinku myrsky käytännössä. Joo, mutta hei, peace out. Ihan litimärkä taas. Ei. Kaikki taas läpi märkänä ja vaikuttaa sadekartan perusteella siltä, että toi oli meidän pienin huolista. Mutta nyt ei sano, niin pitää ottaa kaikki irti ja mennä kovaa. Ei oo myöskään autoja eikä hirveästi vastatuulta. Mutta tuntuu, että se ei myöskään pysy tällaisena, joten noniin. Tänään meillä on suunnilleen 30 kilsaa jäljellä. Tässä on tämmönen hieno metsätie. Tossa menee Ounasjoki suoraan vieressä. Ja tänään mennään Laavulle Ounasjoen viereen yöksi. Pitäisi olla ukkosta ja sadetta. Ja meidän tuurilla varmasti molempia. Katsotaan millainen yö tulee. Ja Rovaniemelle tässä vaiheessa matkaa semmonen 110 kilsaa. Jaha. Taas mennään. Tää. Pyydetään eteen. 3 poroa meni tien yli. Mä oon yrittänyt kuvaa niitä, mutta häipyy niin nopeasti, että mä en ole ikinä ehtinyt painaa nappia päälle. Me ollaan nähty 18 poroa tällä matkalla. Ja samalla muuten voin sanoa, että tää alusta millä poljetaan on huonointa mahdollista, mitä sateella voi olla. Mä oikein kuulen, kun mun ketju rahisee kivistä ja kurasta ja mudasta. Ja toki sen huomaakin. Alright. Vois ei olla aika paljon huonompikin paikka.
laavu. Märkä joki. Hei, nyt on hieno paikka. Tästä pääsee uimaankin. Ounasjokeen. Noniin. Sittenhän tulet. Joudutaan ylläpitämään niitä sateella. Meillä on tosiaan kaasukeitin mennyt rikki. Niin tossa saa tehtyä safkat. Onneksi. Mulla on aina varalla tämmönen pussi, mikä on vedenkestävän pussin sisällä vielä erikseen. Ja täällä on tikkuja. Niin. Me kyhättiin tämmönen kuivaussysteemi tähän laavulle. Nyt jos vetää tarpeeksi kovan liekin tähän, niin kuivattaa hyvin. Varsinkin nuo pyöräilykamat on semmoset, mitkä on ihan kiva saada kuivaksi. 30 kilsaa. Teekö sä sitä turskaa? Ei ehkä jatkoa. Tex-Mex turska. Tää oli uusi. Eikä se enää. Se näkyy palaa. Me ollaan saatu aika hyvin tuohon kengät kuivamaan ja sitten muut kamat tähän. Ei olisi ikinä uskonut, että täällä alkaa paistaa vielä aurinko. Laitan sen tuohon alle ja täällä ollaan. Tuli sammuu kohta ja huomenna vedetään 100 kilsaa sitten vielä. 104. 104 kilsaa rollaa vielä. No ei mitään. Hyvää yötä. Huomiseen. Huomiseen. Olikohan yöllä hyttysiä? Ounasjoen vesi onpa kirkasta. Sitten. Alright. Oh. No niin. Tämmöstä tietä sitten painetaan niinkö? Niin. Pelto täynnä poroja. 20 poroa laskettiin, että tossa. Takana näkyy soratie ja vedettiin se päästä päähän. 40 kilsaa. 80 kilsaa pyöräilty ja kohta Rovaniemellä. Hei, ota kanava tilaukseen, jos tykkäsit videosta. Oli ihan sikasiistiä pyöräillä erämaassa ja ei ollut palveluita ja ei ollut hirveästi ihmisiäkään. 72 poroa tuli matkan varrella vastaan. Kiitos. 400 kilsan jälkeen. Jos tykkäsit videosta, ota ihmeessä kanava tilaukseen. Nähdään ensi kerralla. Oli paha reissu. Moi moi.